näin siis vuorossa Timo Naarano ja Miltonilla. Aika lailla sinne viime metreille pääsenkin tuolla vasemmassa reunassa tänään ja pikkuhiljaa hän nostelee kierroksia tästä Supersport 3600 luokan traktorilla, joka siis perustuu Fordin ja Forza Majorin voimansiirtoon. Sitten Piccolo viimeisenä vetänä. Pahoittelut hyvä yleisö tästä sekaannuksesta. Välillä joudumme näitä järjestelyjä tekemään, mutta asioillahan tapana järjestyä. Ja nyt kierrokset ylös. Mari Pirttiniemi ja House Hurricane. Edessä on sitten SM-tilastossa tällä hetkellä toisella sijalla oleva Antti Vertanen ja Paranoid. Ja Leilalle. Midnight Oilia tarjosin teille jo esiintymään jo hieman aikaisin, mutta silloinhan se olikin Twister ja nyt siis Mats ja Midnight Oil. Tällä hetkellä SM-tilastossa Midnight Oil on sijalla 4 ja on jopa yhden voitonkin napsassut tällä kaudella, joten kaikki on mahdollista. Hyvät ystävät, nyt peukut ylös Matsille ja Midnight Oilille. Sen lisäksi lavetissa on turvallisuusjärjestelmänä tällainen automaattinen valvontajärjestelmä. Ja jos jostain syystä tappokatkaisija ei esimerkiksi toimisi ja traktori lähtee tekemään yllättäviä mutkia, niin automaattisesti silloin lavetti laittaa kaikki jarrut päälle ja meno saadaan pysäytettyä hallitusti. Mutta hei, nämä miehet on ammattilaisia. Juha Vainiopää Piccololla on yksi niistä. Kierrokset ylös nätisti. Kuunnelkaa miten kaunilla se kuulostaa. Kierrokset ylös. Pauttaako Juha? Pauttaako? Nyt on liikkeellä Piccolo ja Juha Vainiopää.
pyöilee. Näin saadaan liikkeelle sitten pull-up-finaali Kuten 3016 juomia löytyy. Mutta nyt on aika seurata Lasse Kallisen ja Leilan veto.